Susi lampaiden vaatteissa. Olipa kerran paimen. Hän paimensi lammaslaumaansa laaksossa, jossa ruoho oli maukasta ja vihreää. Eräänä päivänä Susi kulki ohitse. Se katsoi lampaita ja ajatteli, mmm, miten herkullisilta nuo lampaat näyttävätkään. Haluan syödänne. Joten Susi yritti hiljaa ryömiä keskelle laumaa, mutta paimenen koirat huomasivat sen ja ajoivat suden pois. Susi päätti sitten kiivetä puuhun ja pitää lampaita silmällä, odottaen tilaisuutta hyökätä. Susi huomasi pienen karitsan, joka oli hieman kauempana laumasta ja hyppäsi sen kimppuun. Onneksi paimen huomasi sen ja iski sutta sauvallaan. Susi juoksi pois niin nopeasti kuin pystyi. Susi oli turhautunut. Mutta sitten se löysi maasta lampaan taljan, minkä joku oli heittänyt pois. Se laittoi taljan päällensä ja palasi laaksoon, jossa paimen oli laumansa kanssa. Paimen näki suden lammasten vaatteissa. Susi hymyili lempeästi, ja paimen ajatteli sen olevan yksi hänen lampaistaan. Hän toivotti suden tervetulleeksi muiden lampaiden joukkoon. Susi seisoi lauman keskellä monta tuntia eikä kukaan huomannut mitään epätavallista. Auringon laskun aikaan paimen vei lampaansa kotiin. Hän lukitsi ne aitaukseen ja meni nukkumaan. Ollessaan vihdoin yksin lampaiden kanssa, Susi heitti naamioasunsa pois ja hyökkäsi lampaiden kimppuun. Lampaat eivät voineet sille mitään. Sitten Susi juoksi pois, eikä sitä nähty sen koommin. Aamulla herätessään Paimen oli epätoivoinen nähdessään, että kaikki hänen lampaansa oli syöty. Hän huomasi lampaan taljan maassa ja ymmärsi, kuinka susi oli huijannut häntä. Siitä paimen oppi, että ulkonäkö voi pettää sen pituinen se.